Silloin, kun mut oli hylätty huonoissa kamoissa, niin puolet mun netheräät kamoista oli mennyt rikki ja nyt mulla oli uudet kamat. Mität nää on? Mulla ei ollut myöskään elytraa. Mä vois skeletonille. Mä olen nyt etsimässä paikkaa, johon mä voin mennä. Moi. Onks kukaan täällä niinku? Mä oon Fossilman oon täällä. Okei, sä kuulostat vähän oudolta, et onks kaikki hyvin? Fossilvan. Kyllä kaikki on hyvin. Kaikki on aivan hyvin. Haluatko nähdä, että mä näytän paikkoja? Mutta mä varoitan sua. Aina öisin. Tulee semmonen kultti. Tai ei aina öisin, mutta joskus. Okei. Mä ymmärrän. Mut sä täällä ylhäällä. Siinä sä oot. Tiedätkö mitään Jirosta? Mä kuulin huhuu, et se vois elää. Onks sulla tietoa? Ei mitään tietoa Jirosta. Ei mitään tietoa. Tää pelaaja vaikutti omituiselta, jota mä en päättänyt luottaa siihen, vaan anella sitä tietoa kunnolla siltä. Siis
Mä en kyllä usko sua, että Jira elää, kun kuuntelee tota. Kyllä se, että sulla on varmaan tietoa. Sulla on ihan varmasti. Ei minulla mitään tietoa, ei mitään missään nimessä ole tietoa. Edes tuntenut koko tyyppiä. En edes tuntenut koko tyyppiä. Tuo tyyppi vaan lähti yhtäkkiä täältä, joten mulla oli isot epäilykset tästä tyypistä. Fossil, mut onko sulla nyt... Mä kuulin että sä olisit tehnyt sen Deathstarin. Onks tää totta? Ei, mä vaan kysyn. Ei missään nimessä. Sinä teit sen. Koska tää pelaaja ei kertonut mitään totuutta. Mä vähän mietin, että pitäisikö mun haastaa tää tappeluun, mutta mä jätin sen ainakin hetkeksi pois aatteista. Hän puhui myös täyttä paskaa, koska minä en ollut edes Imperiumin puolella, joten se ei voisi olla totta. Mut saanko mä kysyä pari kysymystä vielä Fossil, että mitä ne tyypit on, jotka tänne iltaisin öisin tulee, niitä ei ainakaan tullut. Ei sä et halua tietää. Sä et halua missään nimessä tietää, ketä ne tyypit on. Ne on niin pahoja. Ne on tappanut täältä melkein kaikki. Mä oon ainut selviytyä. Meidän piti nousta ylemmäksi, koska noi alemmat kerrokset täältä ei ole turvallisia enää. Mä oon viimeinen selviytyjä. Aivan vika. Tuon pelaajan Fossilvan puheet vähän järkytti minua, koska mä mietin, että miten voi olla niin paha, että tekee noin. Että mua alkoi mietityttää tosi paljon toi. Joten, niin. Tosiaan, noi tiedot järkytti mua, jotta mä aion nyt puhua tälle lisää. Entäs jos mä tapaan ne tyypit? Mitä sitten? Kerrot sä mulle sitten, että elääkö Jiro? En, mutta sä et muuten halua tapella niitä kanssa. Ja ne oli läheisiä ystäviä Jirolla, joten ne tietää aika paljon siitä, että sun kannattaisi kysyä niitä. Okei, Fossil, mut oot sä tapellut niitä vastaan vai onks yksi vai kuinka monta pelaajaa ne on ollut täällä ja kuinka monta ne on tappanut? Ne on tappanut 20 pelaajaa täältä sivilisaatiosta ja se ei ole edes pahin juttu, koska sä et tajuukaan mitä ne tekee. Siis kaikki ei saa olla tappaneita, kuolleita. Ne on vaan kadonnut tonne metsään, kun ne on mennyt seikkailemaan. Ja mä tappelin niitä vastaan. Meitä oli 5, tai oli parhaimmillaan 10. Niitä oli vain 1. Mä olin ainut selviytyjä siitä taistelusta. Toki niillä kaikilla mun tiimiläisillä, paitsi yhdellä, oli Netherite-kamat. Niin silti ne hävis. Ne pukeutuu mustiin trimmeihin, jota saa niistä Lord
tsempereistä alimmat käskyt. Ylimmillään valkoiset omapäättäiset trimmit. Kuin vaarallisia noi pelaajat sit on? Pystyykö ne tekemään mitään? Onko ne vaarallisia kaikissa PvP:ssä vai onko ne maseessa tai onko ne vaikka niinku esimerkiksi, mitä mä sanoisin, no sä tiedät, että Axe PvP, mitä PvP-muotoja ne käy. Ne käyttää masee, aksea ja kaikkea semmoista PvP-muotoja. Voit sä lopettaa noitten kysymyksien kyselyt, kun mä tuun hulluksi. Mä tuun hulluksi näistä sun kysymyksistä. Musta tulee vaan pahat muistot mieleen. Oikeesti tähtis, voit sä lopettaa? Voitko lopettaa? Okei. No voit sä sit esitellä näitä paikkoja? Tai kertoa vähän juttuja vielä. Ollaanko me tiimi? Tapellaanko me vai ollaanko me tiimi? Liity tähän sivilisaation mun kanssa pahimman päivän varalle. Mulla on ansa täällä. Painas ei oo se, että mä en edes halua kertoa sulle. Okei. Eli sä haluat tiimata mun kanssa. Mut miksi? Miksi sä haluat tiimata mun kanssa? Minkä takia? Kerro vaan syy. Mä oon kyllä valmis nyt PvP:seen, että mä mieluummin pysyn vielä invisiinä. Tässä mä kerron hetken teille asioista. Katsokaa, aikaisemmin tällä palvelimella oli ollut sivilisaatio nimeltä Imperiumi, johon se ei oikeastaan kuulu tähän juttuun, mutta tämä sivilisaatio oli palannut. Joten mä tarvitsin tietoa siitä. Kuka sä oot? Oot sä sen varjosta? Katsokaas, tuo oli juuri se sotilas, mistä mua oli varoitettu. Kyllä, mä tulin varoittamaan sua. Mä tulin varoittaa sua, että nää tulee olla sun viimeiset hetket ennen kuin kuolet. Mitä äijä sepaa? Niinku oikeesti. On valmiina yöhön. Ne tulee olla sun vikat hetket tällä palvelulla. Kun alkoi lähestyä, mä aloin miettiä noita sanoja. Mut sit mä mietin, että ei sillä ole väliä, mä vaan yritän PvP:tää sitä vastaan. Mä yritän PvP:tää sitä vastaan aina. Nyt oli se hetki, kun yö oli laskeutumassa. Mä valmistuin kohtaa tuon tyypin, kuka se ikinä olikaan. Mä en aikonut päästä helpolla. Joku sais olla valmiina hänen tuomiopäivänsä. Nää tulee olla sun vikat hetket, kiddo. Eka me tapellaan muuta sit tiedoks vaan.
Musta tuntuu, että me taidettiin vähän, sä taidat olla se tyyppi, joka saa bännit täältä palvelimelta nyt. Et, tiedätkö mitä sana hyvästi tarkoittaa? Nimittäin se tulee olla se sana, mikä sä vikaksi kuulet täällä palvelimella. Anna vaan kaikki.
Älä kuule yritäkään, poju. Mä olin lentelemässä täällä, kuten huomasin, että täällä on tämmönen pommikone. Mikä tää on? Mikä tää on niinku oikeesti? Mä alkoi vähän mietittää, että mitä varten tämmönen pommikone oli täällä. Joten mä päätin ottaa sitä selvää. Tää ei ollut mikä tahansa pommikone. Tää oli, no siis, pommikone, jota yritettiin saada tänne meidän tuhoamaan toi sivilisaatio. Mä yritin saada selville, että miten se saa tuhota silleen, että muut ei pysty huomaamaan sitä, että se on tuhottu. Jos tajuatte siis mitä tarkoitan. Tuhkis, sä et tuu ikinä voittaa. Vaikka sä rikkosit ton pommikoneen, tää armeija tuhaa silti sun vasen. Mikä on armeija? No ei edes pelaajia. No on huskeja. Sä taitoitat tähdessä, että mun kohdisia stilat. Mä ajattelin noita sanoja, mitä pelaaja nimeltä Vidbas ja mä oltiin keskusteltu keskenään kun mä olin tavannut häntä täällä palvelemaan aikaisemmin kuvausten välillä. Minkä takia ne olisi tehnyt tämmöiset huskiarmeijan? Meillä ei ole resursseja pelaajiin, koska Vidbasin maine on pelattu. Mitä botteja nää on nyt? Ihan se.
Mitä väliä on edes jollain Fossil-Onen sivilisaatiolla? Mitä mä oon velkaa sille? Tämä on velkaa Fossil-Onelle. Miksi mä puolustan tätä sivilisaatiota? Minkä takia? Minkä takia? Ihan sama, no. Mä kai lähden kohta tästä taistelusta. Ei mä tonne mene. Nyt tässä on ohi. Mä käytän nukershottia vitsin orbital strikena niin tuhoamaan tän. Mitä? Miksi tuolla taivaalla ei tuo mitään? Katsoisiko pelaajan nimeltä Jiro oli vissiin elossa, koska näitten pitäisi toimia muuten. Se oli varmasti tuhonnut ne lähteet, jotta en voisi käyttää näitä häntä vastaan.
mua kiinnostaa tää maailma. Miksi mä välittäisin? Mä vaan lähden täältä. Sillä on mitään väliä. Mä vaan lähden täältä. Sillä on mitään väliä. Ai niin. Miksi mä en oo lähtenyt? Lähden nyt. Viitpaas. Sillä on varmaan siinä se kutsuu tänne. Tää on muutoskirjoitus. Viitpaas, sä pilasit sun mainen ja nyt sä oletat, että mä vaan liittyisin sun sivilisaation, sun imperiumiin. Miksi mä tekisin niin? Miksi mä luottaisin sua? Minkä takia? Mä oon valmistanut PvP-taitoihin. Niin sit, kaikki sun kaverit, tutte kuolee kärsimään täällä palvelimella. Jätkä käytti ihan... Mitä helvettiä jätkä?
Taistele kun mies, Vidbas, saat heikko. Heikko. Mä pystyisin vaan tuhoamaan sun kokonaan sen sivilisaatiot yksin. Mulla on parhaita aseet koko servalla. Ja se sanoo mua heikoksi. Tää hauska jätkä. Kohta ei varmaan naurata enää, kun sä kohtaat tuomios.
Viikas oikeesti. Sun pitää vaan lopettaa tää sun pahous. Ymmärtää, että sä, bro, is not him. Sun pitää ymmärtää se. Sun pitää ymmärtää. Vikoin sanoja. Okei, mä annan kaiken. Mä antaudun. Mä antan kaiken. Kunhan sä nyt tapaa mua. Okei. Mä en ehkä voi tappaa sua. Koska se olisi kuitenkin meitä läheinen tiimi, että mä pystyn vangita sitä. Ja se on se vika-asia, mitä sä haluat. Katsokaas, Vidbas on tunnettu siitä nykyisin, että hän johtaa Imperiumia. On yksi servun parhaista pelaajista. Muutenkin on tuonut monia kertoja, ei mutta muita pelaajia PvP-taisteluissa. Ja nyt mä olin vastassa. Tuu tänne, tähkis. Tule tänne. Vidbas, ennen kuin sä tapaat mut, tai mitä teetkään, niin muista se, vaikka me oltiin vihollisia, et säkään ansaitsis kuolla ehkä tällä palvelulla. Tähkis, sä et ymmärrä mitenkään tätä. Täällä on sellainen sivilisaatio, jonka takia mut on pakotettu. Mä vihaan Imperiumia, mä vihaan sen sielusivilisaatio. Mutta Jiro ja sen kultit, ne on pakottanut mut tekemään vaikka mitä. Niillä on niin monta pörliä valta mun käytöksiin. Mä en voi tehdä muuta kuin tappaa sut. Siihen mä en nyt pysty. Se tarkoittaa sitä, että sä tuut vankilaan. Onko selvä? Jos mä tulisin kuolleet tässä, niin tää serveri, se oli ottanut ja antanut. Mä olin tehnyt kavereita tällä servulla ja vihamiehiä. Mutta sinänsä kukaan niistä, ketä mä olin tappanut, ei saa sen kuolemaan.